Se on ihan totta, että tällä keynesiläiset ajattelee, että sitten noususuhdanteessa valtio ei välttämättä ota niin paljon velkaa, se ei investoi niin paljon, koska silloin yksityiset investoijat toimii, niin se tavallaan siinä ajatellaan, että juuri silloin kun yksityinen talous menee lamaan, niin valtio tekee enemmän, jotta tasataan sitä vaihtelua. Ja sitten taas noususuhdanteessa niin valtio pikkusen kinnaa, jotta talous ei ylikuumene. Näinhän se suunnilleen toimii, mutta se tietysti, että velat joka tapauksessa täytyy maksaa yksityispankille, niin on sitten vähän niin kuin eri kysymys, eri ongelma. Sillä kuin toinenkin huomio. Oliko sulla, Kalle? Joo. Tuli mieleen tuossa pari kysymystä, että saa selkeän vähän omassa päässä ainakin sillä. Toi niin sekavaa toi keskustelu yleisöltä, se oli just pelotellaan tuolla velalla ja vähän niin kuin, että vasemmisto haluaa ottaa just sitä velkaa ja niin se ottaa. Mutta eikö se ole vähän niin kuin nimenomaan niin, että oikeistolaiset nimenomaan tarvitsee sen, että me ollaan velkaa. Pystyy pyörittämään sitä uusliberalistista politiikkaa. Sikäli kyllä, että yksityinen ja julkinen velka on eri asioita. Mun mielestä meidän täytyisi niinku poliittisesti erottaa toisista. Velalla kontrolloidaan, mutta ongelmahan on tosiasiassa tietysti leikkaukset. Terolla on siellä joku. No siis tuli semmoinen vaan mieleen, että tässä nyt mielenkiinnolla katsotaan, koska Englannin oikeisto todella ymmärtää, että jos emme hoideta infrastruktuuria ja sen myötä myös niitä kansakunnassa olevia jäseniä, niin miten kun se romahtaa kaikki, niin sehän tulee tietenkin tarkoittamaan niin myös yksityiselle pitää olla tappiota joka tapauksessa, että milloin siellä nyt lopulta sitten niin herätään siihen. Mutta Ruotsissa ilmeisesti on oikeisto herännyt, siellähän demarit ajoivat, metron laajentamista ja sitten se kokoomus siellä vastusti, kunnes sitten havaitsi, että siitähän voi ollakin konsekunnalle jotain hyötyä. Ja näin kokoomuskin on tullut sen taakse, että siellä laajentuu tällä metroverkko, ne on kiisiläistä politiikkaa aikana jopa ajamaan. Siis ilmeisesti tämän Piketin talousteoriin, mikä tämä Piketti nyt on tämä talousteori, niin mikä nyt ei varsinainen kommunisti ole, mutta kiisiläisen teoriaa kannattaja, että milloin meillä sitten herätään tämä sama, en tiedä. Se on hyvä kysymys. Toinen vaihtoehto on, että käydään kunnon sota, niin tulee niin paljon tuhoa, että siinä riittää jälleenrakentamisessa hommaa yrityksille. Mutta tässä siis tämä, palatakseni tähän velkakysymykseen ja tuohon Kallen kysymykseen, niin siis näähän on näitä väitteitä. Suomi velkaantuu niin nopeasti, että on pakko leikata. Kreikkalaiset, ne on ottanut liikaa velkaa. Nyt pitää valtiota ja julkista sektoria karsia oikein alan takaa, että saadaan se talous siellä tasapainoon. Mutta ongelma on se, että leikkaukset hidastaa talouskasvua, mikä kasvattaa viime kädessä velkaa. Ensinnäkin sen takia tietysti, että EU:ssa velka mitataan aina suhteessa talouskasvuun, mutta myös ihan sen takia, että että jos ei ole talouskasvua, niin ei tule myöskään verotuloja, ja silloin joutuu valtiollisesti ottaa enemmän velkaa. Tämän on todennut viime aikoina monet taloustutkijat ja ihan Kreikkaa katsomalla se ymmärtää, että niin todellakin on, että leikkaukset hidastaa talouskasvua. No sitten täällä on tämä toinen, valtion velka ja yksityinen velka eri asioita. Mutta se kannattaa toki huomata, että sekä valtiot että yksityiset ihmiset tällä hetkellä on monesti velkaa yksityispankille. Juuri tähän viittaan, että todellakin yksityisen ihmisen velka yksityispankille on pelkästään pankin kannalta hyvä asia. Mutta sitten tämä valtion velka yksityiselle pankille on ongelmallisempi kysymys tietysti. Toisaalta se on yksityispankin kannalta erittäin hyvä asia, mutta toisaalta oikeisto on koko ajan sitä mieltä, että tämä velka on niin hemmetin korkealla tasolla, että tälle täytyy tehdä jotain. Mutta siihen kannattaa aina kiinnittää huomiota, että aina kun velasta keskustellaan, aina kun sanotaan, että meillä on liikaa velkaa, niin se ei koskaan tarkoita yksityisiä ihmisiä. Se ei tarkoita sitä, että yksityiset ihmiset on ylivelkaantuneita, vaikka semmoista ongelmaa meillä yhä enemmän taloudessa on. Se tarkoittaa aina sitä, että valtiolla on liikaa velkaa, vaikka valtiohan on juuri se taho, jolla on hartioita oikeasti ottaa enemmän velkaa, joka kykenee sitä velasta selviytymään. Varsinainen ongelma on mun mielestä yksityinen velkaantuminen ja velaantuminen. Täällä kastaa jatkuvasti maton alle. Suomessakin yksityisen velan koko on moninkertainen verrattuna julkisen velan kokoon. Se jatkuvasti unohdetaan ja ihan tarkoituksella. Ja kyllä tässä tämän yksityisen velkaantumisen taustalla on kapitalismin pankki ja finanssivaltaistuminen.
minun näkökulmasta. Ja tota, käytännössä meillä yhä enemmän kasvu on velkavetosta ja lainavetosta. Yksityinen velkaantuminen tuottaa kulutuskysyntää nyt, kun tuolta palkkoja ei ole nostettu. Se ongelma, mistä eilen jo puhuttiin, on ennen kaikkea Yhdysvalloissa, mutta se on yhä kasvava myöskin täällä meillä Euroopassa. Näin minä tätä asiaa niin kuin ajattelen. Ja aina kun ihmiset on huolissaan velan kasvusta, niin minä yritän kysyä heiltä, että miksi ette ole huolissanne työttömyyden kasvusta. Koska miten se velka voidaan maksaa takaisin, jos ihmisille ei työ. Ja tämä on semmoinen juttu, jonka yleensä tuota, vähän normaalimminkin ihminen ymmärtää, vaikka talousoppi on vaikeaa, mutta sehän on ihan selvää, että jos ei tehdä työtä, niin mistä saadaan rahat velan maksaa. Ja sitä kannattaa minusta kysyä nyt myöskin niiltä oikeistolaisilta, jotka velan kasvulla pelottelevat, että työttömyyshän kasvaa koko ajan. Miksei sille tehdä mitään? Nyt mun pitäisi osata tuolta, mä pystyn painamaan näin. Se on työttömen vika. No laiskuus. Niin varmasti. Sen takia kansainvälistä kilpailua. Mutta tämä on... Tämä velkakysymys on oikeasti keskeinen ja siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Se on poliittinen asia, jolla meillä oikeutetaan jatkuvasti leikkaukset. Vaikka leikkaukset viime kädessä hidastaa talouskasvua ja lopulta kasvattaa velan määrää. Ja tässä on nimenomaan siis kysymys julkisesta velasta. Leikkaukset, julkisen sektorin leikkaukset hidastaa talouskasvua, mikä kasvattaa julkisen velan määrää. Tämä on yksinkertaistus, mutta ikävä kyllä se on selvästi sillä on, niin kuin siinä on paljon perää. Viime kesäkuussa ajelin bussilla ja siellä naisväki keskustelee, että että onpa täällä uusi hallitus, että niin kauheita kuin nämä persoista kepu on siellä, että kyllä tämä on niin nyt jotenkin hirveä tämä hallitusohjelma, mutta kenen linja siellä hallituksessa oikein näkyy? Persoja ja kepun konservatiivinen otekko. Minun mielestä hallitusohjelma on pitkälti kokoomuksen ja myös Elinkeinoelämän keskusliiton toivelista. Perussuomalaisilta siellä on jotain maahanmuutosta ja keskusta näkyy jossain siellä sivulauseessa sote-asiassa kenties tai sitten joku pieni biotalouteen panostaminen tai muu tällainen. Mutta kyllä minusta siis kokoomuslainen tämä hallitusohjelma on ja talouslinja on tullut suoraan valtiovarainministeriöltä. En tiedä moneltako meni ohi se raportti, mikä viime maaliskuussa ilmestyi. Valtiovarainministeriö siinä käytännössä julkaisi hallitusohjelman keskeiset periaatteet. Ennakkomateriaalissa oli Antti Ronkaisen blogikirjoitus, mikä liittyy juuri tähän kysymykseen. Keskeiset tavoitteet valtiovarainministeriöllä oli 10 miljardin leikkaukset. Kokonaisveroaste ei muutu, mutta painopistettä siirretään tuloveroista kulutusveroihin. Kulutusverot tietysti kohdistuu kaikista raskaimmin niihin, joilla menee suuri osa rahasta kuluttamiseen, eli pienituloisiin. Ja sitten kehysbudjetointi. Tuossa on sulkeessa sote-alueelle, sittemmin hallitusohjelmassa siis käytännössä tarkoitti sote-alueelle laitettava kehysbudjetointia, mutta siellä on myös laajempi julkisen talouden menosääntö, joka koskee myös kuntia. Eli valtiovarainministeriöllä on halu päästä määrittämään myös kuntien budjetteja ja kuntien taloutta. Ja se, mikä kannattaa huomata, se leikkauslinja, mikä tässä on valittu, käy loistavasti perussuomalaisille ja ennen kaikkea heidän halla-aholaisille Suomen sisulaisille siihen. Tämä on semmoinen asia, mitä tässä kannattaa huomata. Ja tämä liittyy suoraan siihen, minkä takia Olli Immonen saa laukkaa niitä kommentteja, mitä se laukoo ilman, että se lentää persujen ryhmästä välittömästi ulos kuin leppäkeihin. Se liittyy juuri siihen, että tällä Suomen sisulaiselle porukalle nämä kaikki leikkaukset sopii loistavasti niin kauan, kun saa maahanmuuttajia haukkua. Ja jos heitä vaan otetaan hieman enemmän kuin mitä nyt otetaan. Immonen tai Halla-aho ei ole niitä perussuomalaisia, jotka on huolissaan pienituloisten eläkeläisten asemista. Myös niitä perussuomalaisia on. Ja tämä on se porukka, joka saattaa kritisoida Soinia nyt tehdystä valinnasta. Että mitenkäs te nyt tällä tavalla olette kurmottaa pienituloista ihmistä. Mutta sille halla-aholaiselle Suomen sisun siivelle tämä sopii mainiosti. Ja tämä minusta kannattaa niin kuin panna merkin. Sillä voi olla laajempaakin merkitystä, koska
jos me haluttaisiin, että tuota tämmöinen Suomen sisulainen siipi ei ole hallituspuolueessa. Niin kuin jotkut tuossa on esittänyt vaatimukset, että eihän voi olla hallituksessa puolue, jolla on tämmöisiä Olli Immosen kaltaisia kansanedustajia. Ja minä olen sitten kyllä samaa mieltä, että todellakin tämä on käsittämätöntä tämä niin kuin Immosen toiminta. Mutta meidän kannattaa huomata, että se on se sama siipi, joka on tämän hallituksen politiikan ja hallituksen talouspolitiikan ja hallitusohjelman selkein tukija perussuomalaisissa. Eli heittääkö Timo Soini ulos sen porukan, jonka kanssa luultavasti vähiten tulee hallitusohjelmassa on? Täällä Kallella joku kommentti joku aika sitten. Joo, lisää kysymyksiä palatakseni tuohon Kreikkaan vielä hetkeksi. Et on näitä tukipaketteja kaikki ollut, niin just porvarimedioissa yritetään esittää se asia vähän niin kuin, että vasemmisto haluaa syytää vaan rahaa sinne Kreikkaan. Ja tälleen, että niin todellisuudessa mitä me kannatetaan just se, että ei sitä rahaa niin kuin noihin tukipaketteihin, koska se ei mene just sinne Kreikan kansan, vaan se, niin kuin, mitä me periaatteessa kannatetaan, on se, että annetaan niitä velkoja anteeksi, eikä se, että niin kuin pahennetaan sitä velkataakkaa. Näin on. Meidän mielestä velkoja pitää antaa anteeksi, niin että leikata ei pelkästään Kreikalta, vaan tässähän on kysymys laajemmin siitä, että jos Kreikan velkoja annettaisiin anteeksi, niin silloin tämä sama kysymys tulisi koko euroalueella mahdolliseksi. Että hei, että pitäisikö jonkun muunkin maan velkoja leikata. Ja sillä tavalla me saataisiin tietysti tätä niin kuin julkista velkataakkaa hillittyä joissain muissakin maissa. Ja tämä on semmoinen asia, mitä tietysti oikeasti haluat tunnustaa, koska silloin jouduttaisiin siihen tilanteeseen, että julkinen velka ei olekaan ongelma. Eikä tarvitse leikata sen takia julkista sektoria. Voitaisiin todeta, että niin, että jos velka on liikaa, niin se voidaan antaa anteeksi. Ja se itse asiassa auttaa ja se synnyttää talouskasvua. Mutta sitten toinen on nämä lainaehdot, se kannattaa muistaa, että kun näitä tukipaketteja Kreikalle sorvataan, niin perussuomalaiset ei koskaan puutu näihin lainaehtoihin, jotka on nimenomaan se ongelma. Niin kauan kuin ne lainaehdot on semmoisia, että siellä täytyy niinku yksityistää, siellä täytyy leikata julkista sektoria, siellä täytyy alentaa palkkoja, niin kauan kuin ne lainaehdot on tämmöiset, niin siellä ei voi tapahtua kasvamaan. Se täytyy tehdä. Palatakseni tähän hallituksen leikkauslistaan. Tässä se nyt suunnilleen sitten on. 4,2 miljardia välittömiä leikkauksia, 1,5 miljardia lisää, ellei saada aikaiseksi yhteiskuntasopimusta. Ja sitten pitkällä aikavälillä 3 miljardia leikkauksia sote-uudistuksen myötä ja 1 miljardi kuntien velvoitteiden karsimista. Hallitusohjelmasta muuten kannattaa katsoa, siellä on liitteistä löytyy semmoinen ratkihauska lista kaikista niistä asioista, jotka voidaan kunnissa säätää vapaaehtoisesti. Siellä on kaiken maailman. Siis muun muassa koko niin kuin, vapaa sivistystyö, kaikki kansalaisopistot ja muut, ne voidaan säätää niin vapaaehtoisiksi. Kunta voi halutessaan olla myös niin kuin, järjestämättä semmoista toimintaa. Se on ihan käsittämätön lista, se on naurettava. Siellä on kaiken maailman maakuntamuseot ja muut menee silleen, että ei, jos jotain velvoitteita on, niin niitä ei tarvitse noudattaa. Se on kirjastokin mainittu jossain. Kyllä. Siellä on, se on aivan absurdin oloinen lista. Sieltä tulee 1 miljardi byrokratian karsimista, kun lakkautetaan kirjastoja ja maakuntaa. Museo. Mutta kannattaa siis verrata tätä listaa siihen valtiovarainministeriön tavoitteisiin 10 miljardin leikkauksista, jotta oikein niin kuin huomataan, että kuka tämä hallitusohjelman linjan tosiasiassa on valinnut. 5,7 miljardia on nämä välittömät leikkaukset, kun otetaan 1,5 miljardia siihen vielä yhteiskuntasopimuksista. Hallitus on siis leikkaamassa noin 6 miljardia välittömästi, ellei tämä yhteiskuntasopimus toteudu. Ja sitten tämä. 3 miljardia sotesta, 1 miljardi kuntien velvoitteiden karsimista, yhteensä 4 miljardia, 9,7 miljardia leikkauksia hallitusohjelmassa. Tämä on niin kuin ihan selvästi yksi yhteen. Ja juuri sen takia on niin tekopyhää, kun perussuomalaiset sanoi, että vaalien jälkeen taloustilanne muuttui, että jouduttiin toteamaan, että tämä onkin huonompi ja meidän pitää nyt sitten leikkiä. Kun maaliskuussa on julkaistu raportti, missä nämä luvut annetaan, tällä tavalla sitten toimii vaalien jälkeen. Se siinä vaiheessa jäi suhteellisen vähälle huomiolle. Teurantajan päätoimittaja Marko Korvela tuli vastaan käytävällä ja sanoi, että nyt hallitusohjelma on julkaistu, että valtiovarainministeriö tuli just paperi ulos. Mutta mediassa sitä ei kovin laajasti huomioon. Niinhän se todellakin sitten kävi. Mutta siis mitään hauskaahan tässä ei ole. Esimerkiksi tämä sote-uudistus. Sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus. Jos se tarkoittaa 3 miljardin euron vähentämistä, niin minkä sorttinen uudistus se silloin oikein on? Palvelut paranee ja... Tehostetaan palvelut. Joo, ei tästä rationalisoida, niin 3 miljardia, sitä varmaan on löysää rahaa. On ilman muuta, kun siellä on ollut
sitä löysää rahaa niin hirveästi tähänkin mennessä, niin kyllä siellä varmaan 3 miljardia lisää löysää rahaa on. Ja se, mikä minusta on jäätävää, on se, että jotain sote-uudistusta ja muuta viedään eteenpäin. Sanotaan, että tämä demokratia on sitten se palveluiden taso on kaikille sama. No onhan se tässä kaikille sama, jos kaikille sanoo, että haista vittuja mennä kotiin. Että niin kuin, et. Sama huono, kun se on kaikille. Yhtä paska kaikille, niin se ei saa kuitenkaan. Se on tasa-arvoinen kaikille. Terveyspalvelu. Nyt kannattaa ottaa tuolta valokuva tai screenshotti. Tähän minä kokosin näitä hallituksen keskeisiä leikkauksia. Siitä niitä näkyy. Sosiaaliturva 860 miljoonaa lähtee. Siellä sisässä on muun muassa opintotuen leikkaus 150 miljoonaa, eläkkeensaajien asumistuen poistaminen, ansiosidonnaisen tulee leikkauksia, lääkekorvauksia leikataan. Sitten tuolla on indeksijäädytyksiä ja niistä tulee myöskin jäätävä summa. Koulutuksesta leikataan 556 miljoonaa plus, täytyy muistaa, nämä tänne sijoittuvat opintotuen leikkaukset. Yhteensä siis koulutuksen nettovaikutukset on yli 600 miljoonaa, jos sitä ruvetaan katsomaan tällä tavalla toimialoittaa. Sosiaali- ja terveyspalveluista lähtee 451 miljoonaa, kehitysyhteistyöstä leikataan 300 miljoonaa. Nämä kuuluu siis siihen niin kuin ekaan leikkauspottiin 4,2 miljardia. Sitten on nämä ehdolliset lisäleikkaukset, joista tämä yhteiskuntasopimusta ei synny. Siellä lähtee lapsilisät, työeläkkeiden indeksikorotukset puolitetaan, työttömyysturvaa leikataan, tuloverotuksen inflaatiotarkistus ja sitten täällä on vielä tämä äsken mainittu sote- ja kuntien tehtävien karsinta. Tämän tyylinen on siis tämä leikkauspiste. Se on aika hurja ihan oikeasti. Ei ole ihme, että tuli se opiskelijoiden koulutusmielenosoitus. Eikä ole ihme, että myöskin vain kaksi kättä mielenosoitus syntyi. Tuohon voisi vielä lisätä, että kun tuo otsikko on seuraavat 4 vuotta, niin nyt toteutetaan jo aikaisemman hallituksen tekemiä kehyssopimuksen liittyviä leikkauksia, muun muassa koulutuksessa. Vapaassa sivistystyössä se on ensi vuonna niin, se vanha päätös on luokkaa 10%. Nyt tietysti tämä otsikko on sikälikin harhaanjohtava, että näistä leikkauspäätöksistä osa niin tulee voimaan vasta sitten 5 vuoden päästä. Tämä hallitus on jo suunnitellut sillä tavalla pidemmälle, kuten edelleenkin tietysti teki. Ensi vuoden leikkaukset on näillä näkymin, niin ne osuu näihin kehitysyhteistyömenoihin. Sieltä lähtee nyt 200 miljoonaa opetuksesta, korkeakouluista, sairaanhoitokorvauksista. Sitten on tämä työtulovähennyksen korottaminen, mikä tarkoittaa pientä tuloverotuksen kevennemistä, ja sitten on autoveron alennus. Tähän perussuomalaiset on hirveästi liputtaneet, että autovero saatiin alemmas 50 miljoonaa euroa. Se nyt tässä jäi sanomatta, että ainakin tuo valtiovarainministeriöstä tullut budjettiesitys korottaa ajoneuvoveroa 100 miljoonaa euroa. Eli jos et osta uutta autoa, vaan maksat vanhasta veroa, niin se vero nousee. Se on aina hallituksen päätös. On vittu, eli siis niin, että se veronkevennys kohdistuu niihin, joilla on varaa ostaa uusi auto. Se on ihan, kai, koska sitä porukkaa pitää paapua ja sille pitää antaa tulonsiirtoja, kun se ei pärjää. Ei, autoveroa alennellaan tässä pitkin poikin hallituskautta, siellä on hyvät ajat tietysti. Mutta siis noin yleisesti ottaen, nämä veronkorotukset kohdistuu kulutusveroihin. Eli siis tuloverotus laskee, kulutusverot kasvaa. Tämä on hallituksen yleinen verolinja, missä ketkä siitä kaikista eniten silloin kärsii, on tietenkin ne pienituloiset, joilla suuri osa rahasta menee kulutukseen. Ja mitään puhetta rikkaiden verojen korottamista, pääomaverojen korottamisesta ei tässä hallitusverossa yllättäen ole. Se meidän kannattaa muistaa, että Suomessa pääomaverotus on EU:n keskitasoa alhaisempi. Mikäli se nostettaisiin EU:n keskitasolle, saisi valtio 5,5 miljardia euroa vuodessa lisää tuloja. Tämä oli vuoden 2013 verotuksen mukaan laskettu. Ja se kannattaa huomata, että summa on samaa suuruusluokkaa kuin koko tämä hallituksen välitön leikkauslista. Jos ette usko, niin minä näytän teille. Katsokaa. Tässä sieltä saadaan 5,5 miljardia
tämä välisen leikkauslistahan oli meillä 5,7 miljoonaa. Eli niin kuin huomaatte, niin pääomaveron korotuksella voitaisiin kuitata suurin osa näistä nyt tämän hallituksen suunnittelemista leikkauksista. Hei, korppi korppin silmään. Sitä kannattaa minusta myös muistuttaa tässä. Ja tietysti muitakin vastaavia vaihtoehtosuunnitelmia voisi olla esimerkiksi asehankintojen peruminen. Meillä on nyt ajatus, että Hornetit korvataan uudella sotakalustolla. Sen hinnaksi tulee 10 miljardia euroa tässä seuraavien vuosikymmenten aikana. Asehankintoista luopuminen olisi yksi keino saada lisää rahaa kipeästi kaivattuihin peruspalveluihin. Mä näytän vielä yhden kuvan, kun kiinnostaa ja innostaa. Tämä ei liity nyt sitten suoraan hallitusohjelmaan, vaan tämä on Juha Sipilän nerokas ajatus tuottavuusloikasta, joka tapahtuu yhteiskuntasopimuksen avulla, kun pidennetään vähän työaikaa. Ja ajattelin, että katsomme tätä Tiedonantajalehdessä julkaistua kaavakuvaa. Täällä vuonna 1910 niin vuotuinen työaika oli 3000 tuntia. Kylläpä sitä näkyy muuten huonosti. 3000 tuntia oli vuotuinen työaika. Ja nyt sitten 2010-luvulla niin se on tipahtanut tänne 1600 tuntia vuodessa. Ja Sipilä haluaisi nostaa sitä 100 tunnilla vuodessa, että sillä me saataisiin tuottavuusloikkaa aikaiseksi. Minä itse tätä kuviota katselen ja mietin, että onko todellakin niin, että 1900-luvun alussa me oltiin paljon varakkaampi kansakunta. Me tehtiin niin paljon enemmän töitä. Ja silloin me oltiin ihan helvetin varakkaita. Mulla oli melkein virsut sinne. Vai onko kuitenkin niin, että työaika on koko ajan lyhennetty ja siitä huolimatta työn tuottavuus on kasvanut ja meidän vauraus on noussut, jolloin mä kysyn, että minkä takia ei lyhennettäisi työaikaa 100 tunnilla sen sijaan, että sitä pidennetään. Silloin me nimittäin päästäisiin 1500 tuntiin näpsäkästi juuri 100 vuotta sen jälkeen, kun tämä työajan lyhentämishistoria oikein kunnolla pääsi Suomessa vauhtiin. Olisi se aika komea. Me ollaan 100 vuodessa tipotettu työaika puoleen. Mutta onhan se nyt varmasti itsestään selvää, että ei se nyt ikuisesti paranne se työn tuottavuus, vaikka työaikaa lyhentää, että jos kohta se on niin kuin yksi tunti, niin sit se olisi eksponentiaalisesti noussut. Niin kyllä se voi olla, että siinä joku, ja sitten on tietysti sellaisia niin kuin ikään kuin työintensiivisempiä, että missä se niin kuin tavallaan sitä tuottavuutta ei voi nousta. Mä mietin, että vaikkapa eilen kävin tekemässä tunnin mittaisen hieronnan. Mun on vaikea nähdä, että syntyisi jostain niin kuin Hanna Mummun robotti, joka tekisi helvetin tehokkaasti 15 minuutissa sen saman tunnin hieron, että kaikki niin kuin eipä se sillä tavalla menekään, koska on paljon semmoisia töitä, joissa saman aikaa ihmisten panosta voidaan yhä vähentää ja vähentää. Tyypillinen esimerkki on tietysti vaikkapa joku maanviljelystyö, missä ei siellä tarvita enää ihmisiä viikatteen kanssa, vaan yksi kaveri ajaa puimurilla pelon läpi ja se on siinä. Kohta ei tarvitse kaveria ja vaan yhtään, se voi ajaa kohta niinku puimureita 7 niinku konttorista käsin. No nimenomaan, että kyllä siis tämä niinku työvoiman intensiivisyys tulee noin koko yhteiskunnan. Sipolla oli siellä joku huomio. Joo, tähän liittyy myös tämä ennakkomateriaali, mihin me otettiin niin kun sitten Marxilta hieman tämmöistä teoriaa. Eilen puhuttiin abstraktista ja konkreettista, että siinä on vähän niin kuin abstraktihoito tämä asia. Ja sitten siinä on konkreettinen esimerkki, joka on niin kuin Porschen tehtaalta pari kuukautta sitten oli Iltalehdessä tai Iltasanomissa tämmöinen. Ja siellä lyhennettiin se työaikaa ja itse asiassa tehtaan tuottavuus nousi, koska sitten ihmiset niin kuin tekivät sitä kuitenkin tuottavammin ja intensiivisemmin sitä. Ja se on ollut käynnissä monta vuotta tämä kokeilu, ja eikä siitä aita luopua mihinkään, koska se on myös tuonut niin kuin voittoa tehtaan omistajille. Ja tämä on niin kuin se historiallinen esimerkki siellä Marxilta löytyy, että silloin kun oli 12 tunnin työpäivät, niin sitten sanottiin, että juuri nämä 12 tuntia, se on se, että jos siitä tingitte, niin silloin kaikki kapitalistien voitot häviää, että kaikki kansantalous silloin murenee, ja silloinhan tässä ei ole mitään, mutta toisin kävi ja nyt on edelleen niin osoitettu, että voi käydä edelleenkin tässä, koska se liittyy siihen, että tuotantovoimat kehittyy. Meillä tulee kuitenkin uudempaa tekniikkaa ja uudempia tuotantoprosesseja ja sen pitäisi näkyä ihmisten työajassa, koska jos se tapahtuu toisinpäin, niin silloinhan siinä ei ole mitään järkeä. Meillä tulee paremmat koneet, jotka tekee paremmin työtä, mutta sitten meidän pitää silti tehdä enemmän työtä sen takia. Silloin niin kuin nämä meidän tuotantovoimien kehitys ei palvelekaan meitä työntekijöitä, vaan se palvelee jotain ihan muuta.
Ja sekin kannattaa muistaa, että Suomessa on tällä hetkellä lähes 500 000 massatyöttömyys, jos siihen jos laajaa työttömyyttä katsotaan. Että tuntuu myöskin, että tämmöistä niin käyttämättä työvoimareserviä on, eli tässä mielessä työajan lyhentäminen ainakin toistaiseksi vielä tuntuu järkevältä. Se, mihin Riikka viittasi, että jossain kohti raja tulee vastaan, niin mä en oikeastaan uskalla sanoa ainakaan, että missä kohti. Kyllä, varmaan voikin olla, että jossain kohti raja tulee vastaan. Nolla alapuolelle kuitteli sitä on hankala mennä, mutta missä kohtaa se raja tulee vastaan, niin en tiedä. Ja joskus kun olen tästä asiasta jonkun oikeistolaisemman ihmisen kanssa väitellyt, niin ei hän ole ainakaan pystynyt sanomaan, että minkä takia työaikaa on ennen pystytty lyhentämään, mutta nyt yhtäkkiä enää ei. Niin se kohti aina keskustelu on mennyt jotenkin vähän vaikeaksi. Niin, onhan se varmaan semmoinen, että täydellisyyttä tai semmoista absoluuttista pistettä missään on lähes mahdoton saavuttaa, mutta sitten, että askelia oikeaan suuntaan ei pitäisi jättää ottamatta siitä huolimatta. Ja sitten onhan se ihan varmasti niin, että semmoisissa paikoissa, niin kuin vaikka hoiva-alan töissä tai muualla, missä se, niin kuin, se koneistus vaan tietyllä tapaa pystyy keventämään ja helpottamaan sitä työtä, mutta että sitä niin kuin, siinä on semmoista paikallista manuaalista, mitä ei ehkä pysty koneistamaan, mutta silloin se säästää ihan varmasti niitä ihmisiä ja työntekijöitä, kun se työpäivä on lyhyempi, eli silloin se työn tehokkuus ikään kuin paraneekin siltä kannalta, että ne ihmiset ei uuvu ja mene rikki siinä niin kuin yllättävän pitkissä työpäivissään. Teillä on käsiä pystyssä, mutta mitä jos pidettäisiin körsä ja sen jälkeen jatkettaisiin? Elikkä 10 minuutin päästä vartin yli, niin takaisin, kiitos.